skydive. What's up? Jan, morjesta. Moro, moro. Tervetuloa Skydive Vaasa. Kiitoksia paljon. Mitäs sä oot menossa tekemään, kun on tommoset trenssilit päällä? No niin, ne vähän uhkaa sitä tuolta, että taivaalta pitäisi alas tulla. Että näin ne kovaa meinas. Kyllä, ettei ollut oma idea kuitenkaan. No ei ollut kuitenkaan. Tämä kova uho on ollut kyllä päällä pari vuotta. Että jos tämmöinen tilanne tulee, niin eihän sieltä nyt kyllä kehtaa sitten koneen kanssa alas tullakaan. Että kyllä. Että hyppäämään lähdetään. Näin me tehdään. Mitkäs fiilikset ennen koneeseen astumista? No kyllä tässä kieltämättä vähän jännittää. Heti kun tajusin, että mikä tässä on homman nimi, niin kyllä tässä on vähän kieltämättä pikkusen täysin. Nyt on makeeta. Oli kyllä komeeta, aivan parasta. Ai saakeli. Kannatti lähteä. Kyllä kannatti, juu. Oi vitsi. Voit suositella nyt paremmalle puoliskolle. Ehdottomasti, kyllä. Kyllä vielä maksetaan takaisin nää. Aivan paras lahja kyllä. Kyllä. Onneksi laskuvarhe. No niin, kiitoksia. Yes.